Tervetuloa pienen toimistojogan pariin. Ensiksi vähän vapautamme olkapäitä, pieniä yksinkertaisia liikkeitä, pieniä vapaita ympyröitä. Pidä kädet niin rentoina kuin mahdollista, olkapäät rentoina ja semmoinen ympyrä, mikä nyt sulle on tässä mahdollinen. Rennosti, vapaasti, mukavasti. Noin 5-10 ympyrää kumpaankin suuntaan. Vapautat olkapääsi, jotka usein meillä jumittuvat. Samoin niska on usein jumissa ja pienet liikkeet auttavat. Yksinkertaisesti käännä päätä vasemmalle, hitaasti rauhallisesti takaisin ja oikealle. Näin jatkat. Joku tekee jopa hengityksen tahdissa näin, että lähtee sisähengityksellä toiselta olkapäältä ja odottaa, että tulee uloshengitys ja sillä palaa takaisin toiselle. Jos se on liian hidas rytmi näin, niin käännä päätä rauhallisesti ja hengität rauhallisesti. Ja keskityt nyt vain tähän omaan niskaasi ja tähän omaan liikkeeseen. Ja sama periaate kaikissa harjoituksissa, niin silloin mielesi saa myös hyvää, voimistavaa, rauhoittavaa lepoa. Avataan myös vähän rintakehää, joka on meillä usein tukossa tässä tietokoneen ääressä, niin tämmöinen intialainen tervehdysasento. Sisähengityksellä avaat kädet ja vähän venytät niitä ja uloshengityksellä sitten kädet palaavat. Omalla sisähengityksellä avaat aivan omaa tahtia ja vielä ota niskakin mukaan, kun kädet palaa takaisin tähän keskelle, pää vähän alas. Niska ojentuu, kun sisähengityksellä kädet auki, omalla uloshengityksellä takaisin. Harjoittelet myös hitautta, rauhallisuutta, rentoutta ja harjoittelet sitä, että liike ja hengitys kulkevat käsi kädessä. Joku saattaa jäädäkin tänne pieneksi hetkeksi. Ja aikanaan sitten ihan hyvä, että vähän ravistelet, rentoutat näitä käsiä. Ja myös vähän olkapäitäkin tällä tavalla rentoutat, että sisähengityksen aikana nostat ihan korviin, ehkä pieni pidätyskin ja annat niiden pudota. Jos tulee samalla vähän ääntä, hyvä lisä. Ja vähän myös kierrämme selkää. Selkä on usein ihan liian liikkumaton pitkiä aikoja toimiston työpöydän ääressä. Ensiksi hyvä selän asento siinä keskellä ja vähän käännyt näin tuonne vasemmalle, pää kääntyy sopivasti. Aikoinaan palaat keskelle. Uloshengityksen aikana kierröt vähän sinne vasemmalle, ei liikaa. Oman sisähengityksen aikana palaat takaisin. Eli löytyy todennäköisesti kireitä paikkoja jo pienenkin liikkeen avulla. Siksi varovaisuutta ja malttia ja säännöllisyyttä, ne on hyvin tärkeitä periaatteita näissä harjoituksissa ja niitä periaatteita kannattaa ottaa mukaan arkielämään, työelämään, vapaa-ajan elämään ja koko elämään. Heti kun keho sanoo, että tuntuu pahalta, lopeta, se on tärkeää. Eli jo pieni liike voi saada aikaan myös ikäviä asioita, kun se ei ole sinulle sopiva. Sitten taas toisaalta, kun se on sopiva, niin se tekee hyviä vaikutuksia paljonkin. Nyt ihan tilanteen mukaan, niin pikkasen taivut eteenpäin, jos se on mahdollista. Jos ei ole tilaa, niin sitten annat vaan pään tulla alas ja hengittelet siinä, hyvä niin. Todennäköisesti on mahdollista, että yläselkä vähän pyöristyy. Ja ihan siihen omaan kohtaan menet, miten selkä sallii, miten niska sallii ja miten se tilanne sallii. Ja aikanaan sitten sisähengityksellä palaat. Jos teet toistoja, se menee näin, että uloshengityksellä eteen alas, pää roikkuu niska rentona. Ja sisähengityksellä palaat omaan tahtiin.
ja hyvä niin. Kuinka tilanne nyt sallii, niin kädet on siellä sivulla. Nostat ne sisähengityksellä ylös, uloshengityksellä tuot ne alas, omalla sisähengityksellä nostat, omalla uloshengityksellä lasket. Jos on parempi nostaa täältä etukautta, jos tila sallii sen paremmin, niin sitten sisähengityksellä nostat täältä etukautta sopivaan kohtaan, älä yritä liikaa, uloshengityksellä alas. Niska on hyvä hoitaa sitten useammalla eri tavalla, eli tarkista hyvä niskan ja selän asento. Ja sitten lähdet kallistamaan päätä toiselle puolelle, aikanaan toiselle puolelle ja korva siinä olkapäälinjassa suunnilleen ja varovasti teet. Jos kuulet ääniä, ei haittaa, jos siihen ei liity kipua, eli monella kuuluu rahinaa, narskumista ja sellaista, niin jos siihen ei liity kipua, niin jatkat vaan rauhallisesti. 3, 5, 7 toistoa noin keskimäärin, eri ihmisille eri määrä. Ja sitten tulee vähän koordinaatiota ja niskaa samalla, eli kuvittele kyljellään oleva kahdeksikko, ja leuka lähtee piirtämään kyljellään olevaa kahdeksikkoa hitaasti, rauhallisesti. Löydä se oma liikerata, pienempi, suurempi. Jos tuntuu oudolle tämä liike, niin se johtuu siitä, että tämä on koordinaatioliike ja kun ylitämme kehon keskilinjan tällä tavalla. Ja alussa se on usein outoa, siihen tottuu kun tekee. Ja se on hyvä pieni aivojumppa samalla. Ja suunnilleen saman verran toiseen suuntaan, hitaasti, rauhallisesti, tasaisesti. Kokeile tehdä silmät kiinni, sitten kun muistat näitä liikkeitä, silmät kiinni, keskittyminen yleensä syvenee ja se on sitä hyvää hermolepua, mitä me kaikki tarvitsemme kesken hektisen työpäivän tai ihan vaikka ei olisi työpäiväkään, niin kiirettä ja stressiä meillä on usein ihan tarpeeksi. Ja tämä on semmoinen pieni stressin katkaisu. Sitten menemmekin pieneen rentoutumiseen, hyvin lyhyen. Jos on mahdollista silmät kiinni, tarkistat asennon. Onko jalat hyvin rennosti, kuten kädet, olkapäät, hartiat, selkä, pakarat, rintakehä, vatsa. Ja hyvin tärkeä asia on tämä hengitys. Jos mahdollista, hengitä sieraimien kautta. Tarkista ensiksi, että hengitys on vapaa. Anna hengityksen virrata vapaasti ja sitten yksinkertaisesti hiukan syvennät hengitystä, kunhan pidät sen tasaisena. Vähän normaalia syvempää hengitystä tasaisesti ja tietoisesti. Se on sekä fyysinen että psyykkinen harjoitus. Se on hengitysharjoitus, joka avaa meidän keuhkoja, avaa vähän keskikehoakin. Usein me hengitämme liian vähän, liian pienesti. Ja se on yksi syy meidän väsymyksiimme. Eli hetken hengittelet vähän syvempään, tasaisesti ja rauhallisesti. Ja jos mahdollista, silmät kiinni. Ja tässäkin aivan oma aika, kun tuntuu siltä, että riittää, niin sitten annat hengityksen itse pienentyä ja sitten annat olla, hengitys pienenee ja avaat silmät ja jatkat päivääsi virkistyneempänä.